Moikka! Mä kerron nyt ihan lyhyesti, mistä on kysymys tässä Superduuni-jutussa. Superduuni on 5-osainen minivalmennus, jonka tuloksena mä toivon, että sä löydät sun seuraavan unelmien duunin. Nykyään ei oikein ole enää perusteltua kysyä, että mikä susta tulee isona, vaan se oikea kysymys kuuluu, että mitä kaikkea susta tulee isona tai mitä kaikkea susta voi tulla isona. Ja tämä johtuu tietysti siitä, että työelämä muuttuu ihan supernopeasti, työpaikkoja katoaa, kokonaisia aloja katoaa, mutta ennen kaikkea tämä johtuu siitä, että me ihmisinä muututaan vuosien varrella. Se, mikä sua kiinnosti ehkä 10, 15, 20 vuotta sitten, ei välttämättä ole enää tässä päivässä yhtään sun juttu. Ja vielä ehtii vaikka mitä. Mä uskon, että koskaan ei ole liian myöhäistä aloittaa alusta. Mulla on käytännön kokemusta. Mun uralla mä oon tehnyt ainakin 4 tai 5, en ehkä ihan täyskäännöstä, mutta sanotaan, että kuitenkin sillä tavalla aika rajua muutosta, että mä oon jo osannut jonkun jutun aika hyvin, mulla on ollut ei ainoastaan jalka oven välissä, vaan olen ihan tukevasti istunut siellä kulloisessakin toimistossa. Ja sitten on tullut se fiilis, että en viihdyttäisi jumissa, rupeaa vähän pitkästyttämään, täytyy hankkiutua aktiivisesti vaikeuksiin ja opettelemaan uutta, että elämä tuntuisi elämältä. Tai että työelämä tuntuisi elämältä. Kehittyminen on onnellisuutta. Mä uskon tosi vahvasti siihen. Tämän valmennuksen aikana me tullaan käsittelemään tätä unelmaduunin speksaamista, sen määrittelemistä tosi monesta eri kulmasta. Ja näitä ovat muun muassa. Taiteilija lukee nyt täältä muistiinpanoista, kun ei oikein itsekään enää muista, mitä kaikkea sinne tuli survottua. Mutta siis muun muassa me käsitellään tietenkin sitä tavoitetta, ruvetaan vähän niin kuin hahmottamaan ja rajaamaan, että mitä se tarkkaan ottaen olisi, mitä sä haluat sun uran tulevaisuudelta. Sitten me mietitään niitä esteitä, jotka on sun ja niiden sun haluamiesi urakuvioiden välillä. Siis meissähän on vaikka mitä kamaa. Me ollaan tämmöisiä aavelaivoja, joiden sisällä koko ajan puhuu erilaiset äänet, jotka ikävän usein kertoo, että me ei niin kuin voida tai pystytä tehdä jotain, mitä me haluttaisiin. Eli puhutaan vaikka huijarisyndroomasta tai erilaisista uskomuksista, kuten vaikkapa, että en mä osaa tai mä en ole tarpeeksi koulutettu tai mä oon jo näin vanha ja ei enää voi aloittaa alusta, ei mua kukaan huoli. Mä oon käynyt kaikki noi henkilökohtaisesti läpi, mä taistelen niiden kanssa jollain tasolla aika monien tämmöisten esteiden kanssa vieläkin, eli enemmän ehkä kuin tämmöinen niin kuin kova ilmoittelija, niin mä oon sun vertaiskokija. Mä oon käynyt ton homman läpi. Sitten totta kai, kun puhutaan työstä, puhutaan myöskin rahasta. Taloudellinen tilanne on monesti se este myöskin, että miksi me ei oikein niin kuin uskalleta siirtyä eteenpäin, vaikka täällä tiedetään jo, että sen aika olisi. Sitten me puhutaan tietenkin arvoista. Mä en koskaan pysty puhumaan mistään, jolle mä sotken näitä arvoja siihen. En siis pysty menemään esimerkiksi ärkioskille ja sanomaan, että ottaisin yhden kokiksen, vaan mä oon heti, että hei, kerro mulle sun arvoista. Ja sit anna mulle se kokis. No ei vaan. Mutta siis arvot, sun työn arvot, millaisia asioita sun unelmaduunissa pitäisi olla, että se tuntuisi merkitykselliseltä. Sitten me puhutaan vahvuuksista, missä sä olet jo aika hyvä, mitä sä jo osaat ja miten sitä kaikkia voisi hyödyntää muunlaisissa työnkuvissa. Ja sitten kun puhutaan vahvuuksista, niin niistähän ei kannata työelämän yhteydessä puhua, jos ei puhu myöskin itsen brändäämisestä. Eli siitä, että miten sitä omaa osaamista tehdään näkyväksi. Ja jos tämä sana ällöttää, niin voin heti sanoa, että kun meistä puhutaan joka tapauksessa selän takana, niin eikö se ole aika hyvä, että pääsisi itse vähän vaikuttaa siihen, että mitä puhutaan. Muun muassa kaikesta tästä